Nyt ollaan täällä leikkeellä, missä mä oon sanonut. Ja mun kaveri on tuolla. Se... Kuka sun nimi olikaan? Au. Otetin. Siis LPS-kuki on tuolla. Sitten näytetään seuraava paikka. Mä niin tykkään tämmöinen paikasta. Mun aikatempparipaikka. Täällä kaikuu. Sitten mun aikapaikka. Joku mäki. Nyt mennään Sitten tää on mun kiviseinä, mun aikapaikka. Sitten mun aikajeespaikka. Vauvakeinu. Miten? No tää on minun aika hyvä paikka, mut mä vaan joskus on sitä mitä ja tässä kuntoilua. Ok, ja sitten tää on vaan... No, tää on hyvä, koska tää voi ottaa aurinkoa ja... Ei muuta. En mä paljon tiedä mitä juttuja täällä on. Tanius. Sitten laskeuduttui maanpinnalle. Maanpinta on hyvä paikka, koska täällä voi tehdä enemmän juttuja kuin yhdessä paikassa. Puita, kaikkea mäkiä ja makepaikka. Ja jos näet tätä videon, niin please tykätkää tai ette tykkää. Mä haluan tietää, tykkäättekö te. Tai sitten kommakkaa. Siis kommakkaa. Tää on mäkilaskupaikka. Tänne mä tuun aina talvella laskeen mäkiä. Moikka kaikki sitten katsoitte niin ihan varppina. Ette tykännyt tai ette tai komma sitten tai kommaika. Mä en osaa sanoa sitä. Heippa!